No niin, tässä keskusteluohjelma jatkuu ja nyt sain viereeni kerropa kenet ja mikä on aiheesi. No niin, eli Salla Korhonen ja aiheena on Apartheid Free Zones, eli apartheidista vapaat alueet -kampanja. Ja mistä puhutaan, kun puhutaan apartheidista? Me osa muistamme tietenkin apartheidin nimenomaan Etelä-Afrikasta, jossa oli perustuslailla kielletty mustilta ja värillisiltä äänioikeus ja heitä sullottiin erillisiin asuma-alueisiin ja niin edespäin. Mutta sehän murtui tasan 30 vuotta sitten, kun Etelä-Afrikassa käynnistyi demokraattinen prosessi ja ensimmäiset demokraattiset vaalit järjestettiin. Mutta sitten monta kertaa nimenomaan Palestiinan kysymyksessä on viitattu siihen, että siellä Israelin ja Palestiinan välisissä suhteissa on samoja piirteitä kuin jo tässä kuopatussa Etelä-Afrikan apartheid-ajassa. No niin, mutta sinä kerrot nyt enemmän. Aivan, eli tämä apartheidista vapaat alueet -kampanja liittyy nimenomaan, kuten mainitsin, niihin Palestiinaan. Eli tämä on maailmanlaajuinen kampanja, ja tätä itse asiassa, tämä on PDS, eli Boycott, Divestment ja Sanction -liikkeestä, palestiinalaisjohtoista kansalaisliikkeestä lähtöisin oleva tämmöinen kampanja, joka rantautui Suomeen 6 päivää sitten. Eli aivan tuore juttu Suomessa. Ja tämä apartheid siinä nimenomaan viittaa tällaisen dorullistettujen ihmisten erotteluun ja syrjintäkäytänteisiin, mitä Israel tosiaan harjoittaa justiinsa palestinalaisia kohtaan, sekä monilla eri tavoin, sekä miehitetyllä alueella että niin sanotusti omien rajojensa sisällä, jos näin voisi sanoa. Ja tätä vastaan tässä kampanjassa ikään kuin ollaan, ja tarkoitus on kutsua mukaan yrityksiä ja yhteisöjä, jotka julkistavat omat tilansa apartheidista vapaaksi ja sitoutuvat tämän kampanjan arvoihin, ja näistä yksi on tämä boikotointi. Joo. Gazan nykyinen tilannehan on kauhistuttava, ja nyt kansainvälinen rikostuomioistuinkin on vaatinut sitä, että Rafahin pommitukset ja ylipäätänsä sotatoimet siellä tulisi lopettaa, koska siinähän kävi niin, että kun Hamas silloin lokakuussa teki tämän hyökkäyksen Israelin puolelle, niin siitä alkaneet sotatoimet kohdistuvat nimenomaan pohjoisosiin, ja sanottiin, että ihmisten täytyy muuttaa eteläisiin osiin, jossa he ovat turvassa. Ja nyt kun he ovat siellä, niin heillä ei ole kertakaikkisesti mahdollisuutta enää mennä minnekään. Ja tietenkin nyt nämä sotatoimet johtavat siihen, että ruoan ja lääkkeiden toimitukset, jotka on olleet liian vähäiset siihen valtavaan tarpeeseen nähden, niin ovat keskeytyneet. Eli humanitaarinen kriisi on todella, todella vaikea. No, mitä tämmöinen solidaarisuuden osoitus, vapaa vyöhyke apartheidista sun mielestä parhaimmillaan voisi merkitä? Joo, kiitos. Eli tilanne on todellakin aika kauhea. Itse asiassa minusta on ollut positiivista huomata, että aivan tavalliset suomalaiset ihmiset, myös aikaisemmin tilannetta paremmin, jotka eivät välttämättä tunteneet tilannetta näin hyvin, niin on todellakin lähteneet mukaan. Ja tämä tuntuu pieneltä asialta, että mitä se on sitten, että Suomessa me tällaisia apartheidista vapaita alueita nyt sitten rakennetaan, mutta tämä on todellakin tarkoitus on nimenomaan rakentaa tällaista pysyviä tiloja, luoda pysyviä tiloja, jotka on apartheidista vapaita, väkivallasta vapaita ja antirasistisia. Eli tässä on itse asiassa tällainen isompi trendi ja näyttää samaan aikaan todellakin sitä pysyvää solidaarisuuden rakennusta palestinalaisia kohtaan ja myös heidän ihmisoikeuksiaan kohtaan. Meitä on tässä nyt vähän niin kuin, tai edustamme vähän eri sukupolvia, niin mä voin kertoa omasta muistikuvastani käynnistä aikanaan Gazassa ja Länsirannalla, mutta myöskin Etelä-Afrikassa. Niin tosiaankin niin Etelä-Afrikan apartheid-politiikan murtumiseen vaikutti valtavan paljon kansainvälinen solidaarisuustoiminta. Hyvin pienistä asioista lähdettiin ajamaan sanktioita, ja ne laajenivat, tuli kaupallisia, tai siis Etelä-Afrikkaa kohdistuvia kaupallisia sanktioita ja niin edespäin. Ja ne kaikki yhdessä, plus sitten tietysti se Etelä-Afrikan sisäinen prosessi, niin johti tähän, että apartheid murtui. Ja kun mietin sitä, että ihmiset ehkä saattavat ajatella, että minä en voi tehdä mitään, niin itse asiassa
luin Ylen sivuilta, että 3,5% kansalaisista Suomessa, eli joka olisi noin 200 000 tai maailmassa sitten vähän enemmän, niin pystyy aikaansaamaan tutkimuksen mukaan muutoksia. Eli tässä ei ole kysymys mistään pikkuasiasta, vaan siitä, että meillä on mahdollisuus nyt tosiaan toimia tämän pitkään jatkuneen konfliktin Palestiina-Israel ratkaisun suhteen näiden tukitoimien kautta. Ja vielä kerron senkin, että 1987, kun kävin Gaasassa, niin siellä oli tosiaan tällainen tilanne, että aamulla kukonlaulun aikaan ihmiset lähtivät rajalle. Heistä osa päästettiin Israelin puolelle töihin, osa ei. Heillä ei ollut siellä mahdollisuuksia tehdä niitä elinkeinotoimintoja, mitä aikaisemmin, koska esimerkiksi kalastaa ei voinut, koska sitä merialuetta valvottiin. Oli puutetta puhtaasta vedestä, energiasta ja niin edespäin. Ja tilanne sitten sen johdosta eskaloitui sillä tavalla, että alkoi ensimmäinen intifada, mutta kun ajattelee, että montako vuotta vuodesta 1987 on tullut, niin kyllähän Gaasan tilanne on täysin kestämätön. Ja etenkin siitä on tullut länsirannalla tämä palestinalaisten kohdalla näiden laittomien siirtokuntien kautta tämmöinen reikäinen juusto, eli elintila kapeutuu ja yksinkertaisesti elämisen mahdollisuudet on viety. Ja kun ei ole mitään toivoa tulevasta, niin on varmaa, että väkivaltakin nousee. Miten te keräätte tai aktivoitte nyt näitä suomalaisia yrityksiä, kansalaisia tähän toimeen? Nimenomaan kiitos, kun annat tätä taustaa tähän koko ajan. Ja musta tuntuu, että ihmiset on tähän myös heränneet, niin kuin mä sanoin, henkilöt, jotka on kauan tienneet tilanteesta, käyneet vuodesta toiseen todistamassa, mitä siellä on tapahtunut, siirtomaiden kuntien kasvaminen ja nämä väkivalta ja muut. Ihmiset, jotka on tiennyt näitä, niin on helpommin lähteneet mukaan. Itse asiassa ottaneet meihin aktiivisesti yhteyttä, että hei, haluamme myös mukaan. Mutta tätä ennen me myös itse lähestyttiin yrityksiä ja yhteisöjä ja kerrottiin tämä tausta lyhyesti. Täytellään rehelle, että meillä on ollut positiivinen ongelma, eli yleensä vastaus on ensimmäisenä ollut tietenkin lähdetään mukaan, mitä voimme tehdä paremmin, miten voimme olla varmoja, että ei tueta apartheidia ja tätä käynnissä olevaa kansanmurhaa. Eli keskustelut on itse asiassa kestäneet kauemmin, että käydään läpi kaikkia näitä eri elementtejä, mitä pitäisi boikotoida, ja samaan aikaan me sitten todetaan, että me ollaan täällä auttamassa, meidän tiimi tukee joka vaiheessa ja pääasiat nyt lähtee mukaan, että nyt on aika. Ja joskus on hyvä pitää mielessä, että kaiken tämän kauheuden keskellä, niin tässä tapauksessa suomalaiset yritykset ja yhteisöt on kyllä positiivisesti yllättäneet. Teillä on varmaan joku web-osoite, jonka kautta voi saada tarkemmin tietoa tästä teidän kampanjasta. Kerro siitä. Eli tosiaan ollaan PDS-liikkeen tässä Suomihaaran alla, eli toimitaan tietenkin Sumudin Palestinan verkoston alla, ja löytyy Sumudin kotiosoitteesta löytyy tietenkin lisätietoja, ja siellä on meidän oma osio, jossa on tämä apartheidista vapaa -kampanja. Jos meillä haluaa olla yhteyttä saman tien saada infopaketin ja liittyä, niin pds@sumut.fi. Mailia vaan sinne, niin joku tiimistä vastaa. Ja täältä Rosebudin ainakin edestää tuosta pöydältäkin löytyy esitteitä englanniksi ja suomeksi, että sieltä pääsee saman tien niin kuin ytimeen, että mitä tehdään, miten pääset mukaan. Ja vielä täytyy tähän, meillä on vielä hiukan aikaa keskustella, niin vielä pitää mainita sekin, että tässähän ei nyt ole kysymys mistään antisemitismistä. Kysymys ei ole suhtautumisesta juutalaisiin tai arabeihin sinänsä tai palestiinalaisiin. Kysymys on Israelin valtion toimista, jotka kansainvälinen rikostuomioistuin on katsonut sellaiseksi, että Israelin tulisi lopettaa välittömästi sotatoimet humanitaarisen avun perille saamiseksi ja tämän kriisin syvenemisen estämiseksi. Ja se on kaksi eri asiaa. Me tässä hankkeessa ollaan ihmisoikeuksien, perusoikeuksien, oikeusvaltioperiaatteen, kaikkien niiden kysymysten puolesta, jotka tarkoittaa sitä, että sotia ja konflikteja yritetään ratkaista. Ja voin sanoa tietysti, että monet järjestöt toimivatkin tällä hetkellä tämän Israel-Palestiina-kysymyksen ympäriltä ja toimittavat apua Gaasaan. Itse tutustuin kovasti tuohon Lääkärit ilman rajoja -toimintaan, joka tekee tosi tärkeätä työtä. Valitettavasti monet avustustyöntekijätkin ovat saaneet surmansa näissä sotatoimissa, joissa
joissa tosiaankin on valtava määrä uhreja, ja kun Palestiinan asukas väestörakenne on sellainen, että siellä on valtavan paljon lapsia, niin tietysti myöskin uhreissa on poikkeuksellisen paljon lapsia, joka tuntuu kyllä isoäidistä, äideistä ja meistä varmaan kaikista todella, todella pahalta. Miten tämä toiminta näkyy muualla? Me ollaan nyt puhuttu niin kuin tavallaan siitä, että mitä te teette täällä Suomessa, mutta entäs muualla? Joo, eli tämä on tosiaan sen palestinaisjohtoisen PDS-liikkeen, eli Boycott, Divestment, Sanctions-liikkeen aloittama kampanja. Tämä on globaali maailmanlaajuinen kampanja. Jos katsoo justiinsa vaikka PDS-liikkeen omilta nettisivuilta, siellähän on globaali apartheid, apartheidista vapaiden alueiden tämmöinen kartta. Ja tosi paljon löytyy itse asiassa Espanjasta, Italiasta ja Norjasta. Eli hyvä tämmöinen esimerkki, että näitä voi rakentaa ihan valtavia solidaarisuusverkostoa tällaisella pienellä aktivistitoiminnalla niin sanotusti. Ja tämä näkyy tietenkin laajemmin, boikotointi näkyy siinä, että ihan tavalliset ihmiset ovat alkaneet olemaan tarkkoja, mitä tuotteita ostaa ja mitä heidän tuotteensa ikään kuin rahoittaa. Että ei tosiaan halua, että se rahoittaa kansanmurhaa eikä miehitystä ylipäänsäkään, siis nyt Palestiinassa eikä missään muuallakaan. Joo, kiitoksia. Kiitoksia tästä keskustelusta. Meidän pitää nyt pieni paussi. Odottelemme seuraavia keskusteluita tänne, mutta kerron, että olemme siis tässä Rosebud-lavalla ja haluamme puhua nimenomaan rauhantyöstä, solidaarisuustyöstä ja siitä, että kansainvälisen sopimisen ja yhteistyön maailma on kuitenkin se, jonka eteen pitää rakentaa silloinkin, kun tuntuu, että sille ei ole edellytyksiä, niin erityisesti silloin tehdä töitä. Ja tämä apartheid-liike, joka nyt siis tosiaankin on nimenomaan palestiinalaisten tueksi, että myöskin heidän ihmis- ja perusoikeutensa ovat samassa asemassa kuin meidän kaikkien muiden, niin on hyvin tärkeä. Kiitos tästä, ja vielä mainitsen semmoisen pienen mainoksen, jonka tässä jo alussa kerroin, että tuolla pöydällä on maksutta, siis jaossa Eurooppa sodassa ja rauhassa, mikä on EU:n rooli. Tässä on erilaisia käännösartikkeleita siitä, että miltä tämänhetkinen Euroopan turvallisuustilanne ja tulevaisuus Eurooppana strategisessa autonomiassa, eli siis itsenäisenä toimijana kansainvälisessä monenkeskisessä yhteistyössä näyttää. Ja kun tämä eurovaalit ovat niin kovasti lähellä, niin tämä on ehkä siinäkin mielessä hyödyllinen luettava teille kaikille, että ottakaapa mukaan, vaikka siellä nyt ei juuri nimenomaisesti tästä Gazan ja Palestiinan hankalasta yleisestikin ottaen puhuta, mutta siellä viitataan siihen, että sodissa ja konflikteissa nimenomaisesti Euroopan tulisi aina asettua rauhan ja ihmisoikeuksien puolelle turvaamaan demokratiaa niin kuin sen koko perustamisen idea on ollut. Kiitos. Sopiiko vielä kiittää Rosebudia tästä lavan tarjoamisesta ohjelmalle, joka oli erittäin tärkeä, sekä myös, että he ovat mukana tässä apartheidista vapaiden alueiden kampanja syksynä ensimmäisenä Suomessa. Kiitos paljon.